Työporukan ilmapiiri on hyvä. Täällä on monen ikäistä, monen taustasta ihmistä töissä ja myös naisia. Ja tää sopii mun mielestä hyvin ihmisille, ketkä on kiinnostunut prosessialasta ja ylipäätään semmosesta, missä saa niinku tehdä monenlaista työtä. Silloin kun mä ensimmäisen kerran tulin kesätöihin 96, niin tää oli paljon fyysisempää. Silloin tehtiin paljon enemmän käsiin ja nostettiin käsiin. Ja nykyään tää on automatisoitu aika pitkälle, että harva päivä enää on niinku sillä lailla fyysisesti raskas, mutta kuitenkin tulee päiviä, että oikeasti tarvii ruveta korjailemaan asioita ja sillä lailla siitä fyysisestä hyvästä kunnosta on kyllä apua.